Tämmönen paikka. Kakkoskuva ja täällä autiota on. Ihmettelen sitä, että täällä ei ole ristiinsielukaan. Tässä on ilmeisesti tää lasten alas. Ei ole liukumäkeä eikä leluja, mutta yksi pallo näyttää olevan tuolla. Matka tänne oli semmonen, että pikkasen ylämäkeä yksi villikoira. Aika pahalle haisi muutamassa kohtaa semmonen yksi allas oli siinä semmonen ehkä makean veden joku semmonen lietealtaan tuntunen, mutta se oli jo ihan siellä rannassa. Käveltiin joku 10-15 minuuttia, varmaan se kilometrin. En oo ihan varma uskaltaisinko yksin illalla kävellä tai päivällä, että tarvisi ehkä mukaan jonkun, mutta tää on ilmeisesti sit se aikuisten alas ja tuolla on toi hotellin kahvio. Varmaan teidän aamupala paikka. Ei ketään, yksi ainoa asiakas ollaan bongattu. Ja siellä menee Petri. Osalla on ilmeisesti tämmöiset alahuoneet ja sitten on tommosia parvekkeita. Tilaa täällä ainakin on.